Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 7 pelaamista, se on Romu täällä, morjensta. Ja viimeksi me jäätiin tänne Mythril Caveen, ja mitä meikäläinen teki pieniä ryhmämuutoksia, tein tuossa pikaisen, otin ryhmääni Tifan ja Redin tuon Partin ja Airiksen puolesta. Ja oikeastaan vähän sen materiaalitakin laittoo uusiksi, ne voitaisiin nyt pikaisesti näyttää edelleen. Cloudilla Elemental Fire-aseessa, sitten Poison ja tää Summoni Jakomok. Sitten laittoin Cloudille cover-materiaan sekä taikuutena All Lightning. Ja Tifa on sitten meikäläisten tämänhetkinen parantaja, sillä on All Restore. Ja sitten Heal kaiken varalta, jos tarvitsee Poison jollakin ottaa pois. Sitten Enemy Skill, Sense ja Ice sitten kaiken varalta, jos joutuu taikkuudella hyökkäämään. Redillä on All Earth. Ja sitten sillä on nämä kaikki vähän erilaisemmat skillit, kuten Sense, että voi kahtua vihollisen tiedot ja Steel, että voi yrittää varastaa viholliselta jotakin. Ja sitten vielä Fire-taika semmoisena toisena taikuutena, jos ei joku yksi vihollinen, niin ei tarvi All-taikuutta tuhulata turhaan. Ja eikä siinä se enempää, lähdetään Mythril Minesa jatkamaan. Ja täällä pitäisi olla, jossakin huoneessa pitäisi olla materiaa piilotettuna, mutta mä nyt en ole ihan varma, että mikä se näistä oli. Ja varmasti tulee tässä jakson aikana uusia vihollisiakin, mutta lähdetään kahtoo, oliko se tämä huone. Täällä ainakin näyttäisi olevan niinku semmonen, mikä joku, taistelu ainakin löytyy ensimmäinen. Ketä täällä on vastassa? Mitä täällä on vastassa? Mä en oo ihan varma näistä tyypistä. Kyllä nää taitaa ihan uusia olla. No, katsotaan. Mitä ne tykkää kuakesta, että tuntuuko maa missään kuitenkin. Veikkaatteko nää jonkinlaista sähköhyökkäystä tekee, että varmaankin pitäisi olla. Kama, antakaa nyt vuoro. Olla tuota niin. No, Cloudin tulimiekka ainakin teki ihan hyvin damagea, mutta en tiedä, katsotaan. Joo, ihan ok, ihan ok. Ja nää tykkää hyökätä melko tihiä, ne ei hirveesti damagea tee, mutta sitäkin parempi, että ne ei tee paljon damagea, mutta kun ne hyökkää paljon, niin tuo limitmittari täyttyy porukalla äkkiä. Joo, ja siinäpä ne olikin. Usko, että heillä olisi ollut mitään se suurempaa varastelta. Voihan vaan sitä ruveta vähän ahkeremmin kokeille varastella ja täällä on Etheri. Oi, Etherin kyllä tarvitsee joku päivä varmasti. Ja täällä on arkku. Mitä täällä arkussa on? Tent. Okei, meillä on uusi teltta. Ja tent on sellainen itemi, jonka pystyy pelkästään käyttämään tuolla World Mapissa, tuolla maailman kartalla. Eli kun käyttää tentin, niin Restore Allis Max HP and MP, use at safe point. Niin ja tietysti tallennuspisteessä, jos kaupungilla on, niin pystyy myöskin käyttämään. Ja se antaa tosiaan kaikki HP ja MP kaikille hahmoille täyteen. Ja se ei ollut nähtävästi tuo huone. Onko täällä tuttuja tyyppejä tulossa vai tuleeko jotain uusia? Katot. Nää on kyllä aivan uusia. Katsotaanpa huvikseen, mikä teidän nimi. Ja kokeillaan samalla varasta. Madouke. 220 HP. Level 16, kun se väitteet, että tuo on. Onko teillä mitään? Couldn't steal anything. Sitten käytetään kurea, koska ne tuntuu aika paljon tekevän damagea nämä tyypit. Olisiko kuakea mahdollista käyttöön? Käytetään. Ja sieltä lähtikin ensimmäinen. Mutta sehän ei näyttänyt tuo sense, että tällä olisi mitään elementtiheikkoutta, joten eikä siinä ei ne mitenkään hirveän haastaviakaan nähtävästi ollut. Ja koitetaanpa päästä vähän nopeampaa eteenpäin. Onko täällä jotain huonetta? Ei. Entä täällä? Täällä on jonkinlaista sokkelua, mutta siinä missä taisikin olla. Okei. Täällä näyttäisi olevan joku huone. Just a second! Mitä? How rude! Päivä. I hope I'd never see you again. Do you know who I am? From the Turks, right? Turkkejahan nämä.
Well, if you know, then this won't take long. It's difficult to explain, but the Turks too. Kidnapping, right? No, siis mitä Turksit tekee, niin tekee likaisia hommia, ei yhtään mitään muuta. But not, that's not all there is to. Anymore. How rude. No, onko sulla mitään sanottavaa, jos ei ole, niin me lähdettäis tästä jatkaa matkaa. Sir! No, mitä? It's all right, rude. How rude. I know you don't like speeches, so don't force it. That Eleanor. Explain! I'm in the newest member of the Turks, Alina. Thanks to what you did to Renault, we're short of people. Huh, here and home. Although because of that, I got promoted to the Turks. In any case, our job is to find out where Sheffield is headed. And try and stop you every step of the way. No, yrittäähän se. Wait a minute. It's the other way around. You're the ones that are getting in our way. Ja sieltä tulee lisää turkkeja. Elena, you talk too much. Chengikin tuli vielä. Mr. Cheng! No need to tell them about our orders. Sorry, Cheng. I thought I gave you other orders. Don't forget to file your report. Oh, right! Very well. Ruud and I will go after Sephiroth, who's heading for Junon Harbor. Elena, you don't seem to understand. Oh! Niin sä nyt sit paljastaa, mihin te ootte menossa. Go, don't let Sephiroth get away. Elikkä se on lähdössä johonkin Junon. Junoniin vissinkin Sephiroth matkalle. Hän tuo paljasti, tiedetään mihin pitää mennä. Ja... Reno said he wanted to see you after the injuries you gave him healed. He wants to show his affection for you all with a new weapon. Jaa, sillä on joku uusi pyssy. Well then. No mitä? Where's Iris? She's not with you. Iris isn't with us. She's with the others. Oh, then give her my regards. Vai sellaista. Häh, niillä nyt ei ollut mitään sen suurempaa sanottavaa. Okei. Okay. Ah, täällä on jotakin. Taistelu ainakin. Ja... lisää jotain tyyppiä. Ottakaa kuokkeja. Ottakaa vielä polttiakin naama. Päästään mahdollisimman äkkiä vaikka eteenpäin. Mikä täällä on tilanne? Ei ihan vielä oikeastaan vihti käyttää. En tiedä. Tulee pakottavaa tarvetta. Sehän ei tietenkään osu, kun se lentää tuoksi. No ei se mitään. Ota siitä. Pistetään varalta vielä Red ainakin hyökkäämään. Come on! Riittääkö? Kyllä riittää! Pistetään Crossless! Eiköhän se sillä tipu. Come on! Oi, ja sieltä olisi seuraava kilimihti tulossa, mutta se vissiin säästyy seuraavaan taisteluun. Kyllä. Ja nähtävästi pitäisi seuraavaan taisteluun sitten myös parantaa tätä porukkaa. Level 17 Cloud, oi jättä. Ja joko nyt päästäis kahtoo, mikä täällä on. Eliksiir, oho. Herranen aika, eliksiir. Joo. Sitten täällä on joku toinenkin puteli. High potion, no niin maki. Siellä oli vaikka ja... mitä? These guys again. Leikataan nyt tämä sitten pois. Tai en mä tiedä, ei leikata, näytetään vaan tää taistelu, ei tässä mitään sen kummempaa. Päästään näyttämään tämä Tifa Somersault! Joo, sehän meni kuin monahalta tekijätä. Ei sittenkään, tehdään Defendi sulla hetkeksi. Katsotaan, jos tuo kuake riittää, jos ei riitä, niin sitten päästään Kure All käyttämään. Katsotaan, miten käy. Oho, hei leppo homma. Elikkä vielä seuraavaan taisteluun. Säästetään parantaminen. All level up. Oi että, maki. Ja nyt se on siellä. Ensimmäinen materiaali level up tuli. Käy äkkiä kahtoo minkälainen. Oulu sai tämä. Elikkä... 2 tähteä. Se ei vielä hirveästi mitään tuo buffaa, mutta mä en ole varma, oliko tässä
tarpeeksi, kun levelejä kehittää näille all-materiaalekin, niin tuliko sielläkin jotakin bonuksia? No ihan varma. Sen näkee sitten. Kuitenkin tästä on viimeksi, kun Final Fantasy 7 ihtekseen siinä... Hetkinen. Viimeksi. En osaa sanoa tarkkaa aikaa milloin, mutta viimeksi, kun pelas. Niin... Offscreenina ihtekseen läpi, niin siellä oli sellainen hirmuinen ikuisuusprojekti, että kaikki nämä niin materiaat koitti saa ja mitä oli taskussa, niin maksimileveli ja herran aika. Siinä menee aika. En ole varma, lähdenkö siihen hommaan tässä mukaan. Ja nyt pitää käyttää Kure on viimeistä. Ja sieltä saa ja Schlettfrang! Redin Limit Break. Mennä! Come on! Melkein 300. Oh yeah. Really nice. Joo, en mä rupea tässä MP:tä tuhlaamaan. Tää on vaan yksi vihollinen, niin tää menee ihan pikkusella lyönnillä jokaisella. Vaan meikäläisellä on semmonen muistikuva, että täällä niin kaivoksessa on jossakin lisää piilotettuja tavaroita, niin lähdetään nyt etsimään ja veikkaa, että tässä nyt on tähän mennessä vissiinkin kaikki viholliset tullut, mitä on tässä kaivoksella tarjota, niin... Niin, no, sitten vaan leikkaillaan sitä mukaan, kun tulee vanhaa tuttua juttua ja muuten oikeastaan pyritään vaan seikkailemaan eteenpäin. Ja tämä taitaa olla dead end, kyllä. Joo, ei täällä mitään ole tässä ainakaan. Entäpä täällä? Täälläkin on arkku, no niin. Ei, ja Tifa sai level upin, ja melkein sai Reddikin level upin, mutta se tuleekin varmasti seuraavassa taistelussa näkymä. Ja tosiaan täällä oli yksi arkku vielä. Mitä täällä on? Mind Source. What? Mikä tää nyt sitten oli? Missä? Onko se edes tässä listassa? Ei. Onko se kiiteemi? Ei. Mikä ihme? Ei se kyllä materiaakaan pitäis olla. Ei matchik kuin materia. Joo, ei se kyllä materiaakaan. Mikä ihme tuli otettua? Onko se joku... Joku. Kyllä se varmasti joku on, mutta mikä se on? Ei se oo asekka. En tiedä, oli mikä oli. Pitää selvittää sitten joku toinen kerta. Olisiko tässä... Meistä nytte kahtottu läpi kotasin. No ihan varma. Tarkistuskierros tuolla käytiin, tuolta tultiin. Kyllä tää taitaa olla tässä. No ja sieltä tuli Redillekin sitten se level up. Joo, eteenpäin. Ja kyllä mä veikkaan, että tää oli tässä. Muista ainakaan ei ainakaan tullut mitään muuta vastaan. Luulisin, että nyt olisi kaikki tuolta löydetty. Sen verran pieni alue kuitenkin ja täälläkin käytiin. Joo, kyllä. Eteenpäin. Come on, man, give me a break, man! Perhana. Kaboom. No niin, mentäskö nyt jo eteenpäin? Joo, kiitos. Hei. Kiitos, ei! Älä mene ohuti. Follow them! Sitten tullaan vielä, kun kaivokset jatkuu. Ei jatku! We are here! Kamera käännykseen. No niin, nyt saa vähän sanakin käännyt. Junon harbor... Harbor... Harbor, mikä olikaan... siis eikö se ole satama? Ja... Hetkinen, mikäs tuo maistan nimi oli? Nyt on kyllä vähän headscratcheria, ei muista joku... Fort Condor. Saa laittaa viestiä tuonne alas boksiin, jos muistan väärin. Mutta tämmönen muistikuva, että tuossa ollut Fort Condor. Condorikotkien tukikohta, tai en minä tiedä, mikä se olisi hienosti suomeksi lausuttuna. Siellä on semmonen pikkunen sivutehtävä. Siellä voi käydä porukkaa auttamassa, jos tahtoo. Se on suht hidas temponen niin sivutehtävä. Mutta sieltä saa paljon hyviä tavaroita. Ja ihan niinku tosta... Mikäs se nyt tuli?
kerran Midgar Solomistakin tuli se bonusjakso, niin tehdään tuostakin bonusjakso. Elikkä bonukset saa 12 tahtoa tietysti, ja niissä keskitytään noihin, no niin, bonuksiin. Ja muuten tavallisessa pelailussa keskitytään siihen, että juostaan, tarina saa eteenpäin, ei jäädä sen kummempaa miettimään, ei tuu semmoista vie ja puoleensa ja pitusta pelailua. Ei se siis mitään meikäläiselle tietenkään haittaakaan, vaan on mahtava peli, ei sitä ei pääse itse minnekään, mutta kuitenkin mielellään pääsee eteenpäinkin. Ja ollaankohan nyt siellä paikassa? Koska muistasin, että se on juurikin jokin näistä metsistä, missä tulee mahdollista tavata seuraava pelin hahmoista. Jutella, en oo ihan varma. Mutta lähdetään kokeilemaan onnea. Mulla olisi nyt vähän semmonen flashback tuli, että täällä jossakin metsässä pitäisi olla. Uusi tyyppi. Etsitään. Vähän sen pyöritään, kokeillaan hetki. Jos onnistuu. Kyllä, se on tämä metsä. Tästä näkee ihan selvästi. Ei, ja se tuli heti sieltä! Morjensta, tämä pitää nyt saada messiin. Vähän sen aikaa saa tapella tämän kanssa ja ennen kuin se lähtee karkuun. Ei lärpeä mitään mambo jumboja käyttämään. Come on! No niin justi se, sitten se vielä onnistukin. 28 sammakkuna, like a boss. Bing. Sitten pitää käyttää Kure All, koska tää tuntuu ihan hyvin tekevän damagea ja kuitenkin lähettiin vajaalla HP-määrällä taistelu, mutta yritetään aina. Hyvä Cloud! Sua ei piettele mikkiä, joo, ja voitettiin vielä. Ja nyt tulee mielenkiintoinen kohta, kun tolle pitää vastailla oikein, että se saadaan oma ryhmä. Ja uskon, että siellä jo porukka pari kertaa huutanut, että mä tiedän kyllä kuka tämä on. Ja kyllä tiedän minäkin, oi. Sori, onks sä kunnossa? Man, I can't believe I lost! Ei, nyt pitää miettiä tällä joku huomattavasti parempi ääni. Yes, I get a jerk, one more thing! One time! Let's go, one more time! Hetkinen nyt, miten? Siis tää piti mennä välinpitämättömästi muistaakseni, eli jos tää niinku aloittaa tällä, että haluaa taistella, niin välinpitämättömästi not interested. Toivotaan, että tää ei heti kuse alle. Okei, okay, not interested. Mitä? Is it okay with you? Thinking of running away, stay and fight! Fight, I said! Okei, okay, elikkä ensimmäinen kysymys taisi ainakin mennä oikein, en oo ihan varma. Mutta yleensä se lähtee saman tien karkkuun. Mitä nää nakkelet? What's the matter? You're pretty scared of me, huh? Voi perhana. Siis tää nyt ei ainakaan vaikuta oikealta vastaukselta, koska tätä tyyppiä nyt, tätä muijaa pitää vähän se yrittää miellyttää, niin eiköhän me sanota, että you're pretty scared of me, right, huh? Joo, petrified, eikö se oo siis kausta kankeana kivettynyt, petrified, no kokeillaan, come on! Älä karku! Just as I thought, what do you expect with my skills? Good luck to you guys! If you feel up to it, we can go another round later! Älä lähe nyt minnekään! I'm really gonna leave! Really? Eikä tässä hetkone. Eikö se ole, että väitäisikö tässä vaiheessa, ja sitten se kysyy, että no mitä, ja sitten on mahdollista sanoa, että haluaa, että se tulee mukaan. Joska go ahead, kun se nyt aikoo lähteä, niin pyritään saamaan se mukaan, niin wait a second, eikö ookin? Wait a second! What is it? You still have something for me? Hmm? So is that it? Come on, come on! I know you want my help. Kyllä, kyllä, kyllä. You want me to go with you? That's right! Thought so. You put me in a spot. What should I do? But if you want me that bad, I can't refuse. Hyvä, hyvä. Alright, I'll go with you. What's your name? Let's hurry on. Voi perkulle, tää on tähän mennessä mennyt oikein.
Siis tähän mennessähän kaikki hahmot, joita on tullut vastaan, niin on itse sanonut sitten myöhemmin, että mikä heidän nimensä on. Mutta eikö se tässäkin ole sama? Let's hurry on. Joo, kyllä. Mä luotan siihen, että se kertoo oman nimensä sitten myöhemmin. Että let's hurry on. Come on. Hei! Hei! No mitä? Tuutko sä mukaan nyt? Hei! Se taitaa tulla mukaan. I haven't even told you my name! Ja sehän on Yuffie Kisaragi. Meidän varastelijaprinsessa, meidän neiti niin sanotusti tässä pelissä. Ja ehkä yksi parhaimpia naisahmoja tässä pelissä, mitä löytyy. Ja oikeastaan niitäkin on vain 3, joten ei sen enempää ikävä kyllä löydy. Mutta joo, Yuffie, se on thief ja pitkän aseen semmoisen shurikenin. Onko se nyt shurikenikaan, kun se on melko iso? Kai se on. Mutta semmoista hirmuisen kokoista heittotähteä käyttää tosiaan pitkän matkan aseena. Ja Yuffie, se saa passaa meikäläiselle oikein hyvin defaultilla mennä. Welcome aboard. I'm Yuffie. Good to meet ya. No niin, hieno homma. Yes. Oi, maki. Just as I planned. Mitä? No, all I have to do is a little this. Hey, wait up, wait for me. No, koitapa tulla sieltä. Mitä sä nyt suunnitteli? Just as I planned. Ai et. Ja tota niin. Katsotaan ihan pikaisen PHS:llä vaan, että minkä levelinen Yuffie oli. 17. Aherissa on ottanut turpaan tosiaan vähän pahemmin. Pitää päästä kaupunkiin ja ostaa sille yksi Phoenix Downi. Mitä tekis mielini vaihtaa Redin tilalle Barrettia? Pitää niinku nää kaikki muut hahmot, joita pystyy tässä ryhmässä pyörittelee ees taas, niin pitämään suht samoissa leveleissä saman tasoisena. Tietystihan tuo Cloud pääsee muita ylemmäs, kun sitä joutuu tässä, tai ei joudu, nyt tuli kyllä aivan hirveästi huomattavasti liiankin väärä lause, sitä voi ja saa ja kerrankin voi, niin pitää päähahmon koko ajan melkeinpä niin kuin pelissä, sitä ei ole pakollinen vaihtaa. Ja sellainen päähahmo, joka itsellä tekee mieli pitää pelissä koko ajan, jolla pelaa. Ja läheskään kaikista Final Fantasy-peleistä ei voi sanoa samaa. Mutta ei niistä sen enempää. Ja kyllä meikäläinen taitaa tehdä pikaisesti vaihtaa Tifalta kaikki nuo parhaat tavarat ja materiaat ja antaa ne Barrettille. Ja sitten kun seuraavan kerran tullaan ruutuun, niin meillä on Barret Tifan tilalla. Ja katsotaan, löydettäisikö me vielä pikaisen tuonne junon sinne satamaan tästä. Mutta joo, palataanpa kohta takaisin. No juu, en oo ihan varma, sanoinko tuossa äsken väärin, mutta mitä tosiaan tarkoitin, mitä katsoa sitten. Saattoi olla, että puhui läpi ja päähäni, mutta tarkoitus oli tosiaan ottaa Cloudi edelleen johtajana tässä ryhmässä. Ja sitten Tifa ja Barret ottaa ryhmään, koska he ovat tällä hetkellä ainoat muun muassa hengissä olevat hahmot, joilla on alle 17 levelinen taso, joten otetaan heidät ryhmään. Ja mikä seuraavana tässä nyt oli tarkoitus tehdä, niin pitäisi etsiä tiensä Junon Harboriin, eli sinne satamaan, ja olisiko se ehkä jopa tuolla? En ole ihan varma, mutta no, seikkailu on tervettä, tervettä, ja lähdetäänpä tosiaan sitten pidemmittä puhetta sitä harrastamaan. No ihan varma, onko se tossa? Ei tässä ei kyllä mitään näe. Tässä on vaan tämmönen ranta. Eikö, onko se toi tuolla? Täytyy olla. Tähän vielä taistellaan kerran. Ja mitäs meillä on täällä vastassa? Joku pöllö. Pöllö. Onkohan nää... Onko tuo joku sokaisuattäkki Dark? Ei nähtävästi. Katsotaan siis ensin. Ja pistetään sulle Defend auttamaan. Koska jos tuossa näkis, että onko sä heikko jollekin elementille, niin pystyy sitten varmistamaan. Weak against wind, niin mä vähän päällinkin. Ei oo vaan vielä wind-elementtiä kenelläkään, joten
Yksi jää ainakin taitti isä ja en tiedä tuliko toinen, ei tainnut tulla. Pistetään yeah! Somerissa otti merkeissä. Oi. Ja sai näköjään säästää seuraavaan taisteluun Cloudillekin tuon limitin. Mutta siinäkään nyt ei harmi kyllä näkynyt, että olisiko sillä ollut mitään varastettavissa ja no ei se on justiisa. Ja mikäs meillä on HP-tilanne? Joo, jos sattuu vielä taistelu tässä matkalla tulee, niin pitää parantaa, mutta vähän epäilen, että ei tule. Joo, kyllä se taitaa tämä olla. No joo, joku saattaa siellä huomata, että hetkinen, eikös tässä kohti yleensä pitäisi tulla Barret ja Tifa, tai yleensäkin ketkä on ryhmässä. Niin tulla näkyviin ja ruveta juttelemaan tälle Cloudille tästä paikasta, mihin tultiin. Ja ne yleensä sanois, että onpas täällä hiljasta ja tää paikka näyttää olevan vähän se huonossa kunnossa. Ja jotain tollaista pientä chattia siinä niillä oli. Mutta justiinsa viime hetkellä, kun oli tarkoitus ruveta laittaa peliä paussille, niin kantasia päätti, että ei minäpä kaadu. Mutta onneksi sai niin tallennettua kaikki tuo materiaali, ei tarvinnut uudestaan aloittaa nauhoittaa, mutta joo, ennen kuin tää taas alkaa jotain oireilemaan, niin kyllä, jatketaanpa tästä Junosta sitten tästä paikasta seuraavassa Final Fantasy-pelailujaksossa lisää, käydään vähän ehtimässä, että onko se Sephiroth täällä Turksien mukaan, se pitäisi jossain täällä olla, tai en tiedä, onko se tänne vielä edes tullut, mutta tosiaan sitä lähdetään sitten selvittämään ensi kerralla, ja näihin mukavan rauhallisiin taustamusiikin tunnelmiin on hyvä tältä erää tosiaan laittaa homma pakettiin. Romu kiittää, kuittaa, over and out.